Se on moi ja tervetuloa uuden videon pariin ja kiva kun tulit katsoa tätä mun uutta traktorivideoa. Nyt olisi tämmönen osa kakkonen, jakso kakkonen tästä voisi sanoa aika harvinaisestakin traktorista, työkoneesta. Ja tässä jaksossa olisi tarkoitus nyt sitten maalata maalipintaa. Ja mitä mulla on tässä ajatuksena, niin mä ensin poistan ihan mekaanisesti tosta lohkeillutta maalia. Mä yritän tehdä niin huolellista työtä kuin mä pystyn, mutta nyt ei ruveta todellakaan hifistelemään. Tarkoitus on vaan freesata toi maalipinta vähän uudemmaksi ja kestää mikä kestää. Ja ei mitään, mä rupeen tästä hommiin ja katsotaan mitä saa aikaiseksi. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear. Nyt mä sain tosta poistettua ja rapsuteltua noi suurimmat hilseilevät ja lohkeilevat maalit. Ja itse asiassa tosta tuli ihan mun mielestä kiva nyt, että siitä ei enää irtoile sitä semmoista lohkeilevaa maalia. Toki se on aina joskus myöhemmin mahdollista, mutta mä oon ihan varma siitä, että tästä tulee ainakin paljon parempi kuin tää lähtökohta on. Ja ei siinä mitään. Mä nyt vähän vielä suojelen ja putsailen maalipintaa. Ja sitten mä aloitan tuolta katosta varmaan. Mä vedän valkoiseksi ton katton. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon sen, niin sit mä siirryn taas alaspäin. Ja sitten mä aloitan punaisella sutimaan ja telaamaan siihen sitten punaista maalia. Katsotaan, mitä siitä tulee. Tässä voi käydä mitä tahansa niin kuin normaalisti. Mä sain tuon katon nyt tuossa maalattua valkoiseksi ja siitä tulee ihan tommonen niinku mun mielestä ihan ok. Täytyy muistaa kuitenkin, että tää on tämmönen työkoneen maalaus, eli se ei ole mikään auton maalipinnan veronen missään nimessä, mutta se on kuitenkin tommonen yksivärinen ja se on parempi kuin se oli. Se on aina näissä maalauksissa, pitää aina itsellekin muistutella. Seuraavaksi mulla olisi tossa toi punaisen osuuden maalaaminen ja mä oon nyt vähän peitellyt tossa jotain noita kohtia, mitä mä vähän hifistelee, että ei menisi muka punaista maaliin, vaikka siellä kyllä näkyy entisenkin maalarin jälkiä aika paljon, mutta saadaan riittääkö mun maali, en tiedä, ja miten toi punainen peittää, että toi valkoinen sitä joutuu vetämään tosi paksusti, että se peitti tossa, mutta ei siinä mitään, mä jatkan hommia ja rupean maalaan tätä punaista osuutta, ja sitä ennen kyllä täytyy vähän putsata tuota maalipintaa vielä, ei muuta kuin hommia. Saan sen nyt maalattua tosta ton alaosankin punaiseksi. Eli nyt tuli maalattua siis katto valkoiseksi ja sitten toi loppukone niin punaiseksi. Ja täytyy sanoa, että kyllä tommonen niinku uusi maalaus, vaikka se ei ole ruiskumaalaus, se on pensselillä ja telalla tehty, niin kyllä se freesaa tommoista konetta aika kivasti. Et katsotaan vähän täältä kauempaa. Täältä tälleen normaali katselu etäisyydellä, niin erittäin hyvän näköinen. Et toki nyt maalipinta on vielä vähän märkä ja noin poispäin, mutta mä en tiedä miltä sun mielestä näyttää, mutta mun mielestä näyttää niin kuin erittäin hyvältä. Ja sit kun viittiin vähän peitellä noita jotain pieniä kohtia tosta noin, niin heti tulee siistimmän näköinen, kun rajaukset on siistimmät. Ja mulla oli itse asiassa kova tarkoitus kyllä kuvailla sieltä täältä klippejä, kun mä maalailen tätä konetta, mutta kun tässä katsoo tätä pensseliä ja maalisotkua, mikä tästä tulee, niin siis ihan hirveä sotku tulee. No ei nyt sotku tuu silleen, mutta kädet ja hanskat ja kaikki on tuossa maalissa ja sitä tippuu ja valuu ja sit pitää lisäillä se tuolta kannusta, niin ei, ei,
ei vaan niin kuin viitti tätä kameraa uhrata tämmöisen yhden maalauksen takia. Mutta eikö se ole hieno maalipinta? Ihan kiiltää. No niin, mä en vieläkään malta olla fiilistelemättä. Tosi kiva tulee tosta maalipinnasta. Vaikka se on pensselillä telalla tehty, niin tuommoisen työkoneeseen niin ihan riittävä. Jos miettii sitä lähtökohtaa, eli semmoinen hilseilevä ja semmoinen kauhtunut maalipinta, missä on montaa eri sävyä, kun sitä on paikkailtu aikaisemmin. Nyt kun se on tuonne yksivärinen, niin tuli tosi kiva ja freesi. Mut nytten likasin työ on tehty. Mä, vaikka toi on kivaa tietyllä tavalla nähdä toi lopputulos, kun on maalannut, niin mut kaikista parasta on se, kun sitten pääsee kaikkea pientä tilpehöriä uutta palikkaa laittaa paikalle. Ja niistä mä aina nautin näissä projekteissa, kun pääsee sitten viimeistelemään. Eli päästään laittaa ikkunat kiinni seuraavaksi ja mitähän muuta. Mulla on uudet ikkunatiivisteet pitäisi olla ja kaikkea pientä tilpehöriä. Niin mä lopetan tältä päivältä, jätän tämän maalipinnan kuivumaan ja jatketaan sitten, kun se on kuivunut. No niin, pari päivää olisi nyt kulunut ja maalauksestahan tuli ihan tekijänsä näköinen, eli erittäin upea kaksivärinen maalaus nyt, eli katto on valkoinen ja alaosa on punainen. Ja kyllä siitä tuli ihan hyvä, että katsotaan vähän täältä kauempaa, miltä se näyttää. Tuohon on nyt kiva rupea sitten kasailemaan kaikkea tilpehöriä takas kiinni, eli ikkunat ja sitten kaikenlaista, mitä mä oon tuohon hommannut, niin saadaan rupea iskeä kiinni. Ja osa on vielä tulossa, mulle ei tullutkaan tänne kotiin ne vielä, mutta eiköhän ne tässä lähipäivinä tule toivottavasti. Sen verran mä tuossa otin jo varas lähtö, eli mä tonne pistin tuommoisen punaisen vivun, mistä vedetään, ja käytännössä siitä voi ton koneen sammuttaa. Eli sammutin käytännössä, niin vanha itse asiassa oli niin rikki, ettei sitä kannattanut korjata, ja niin hankalassa paikassa, niin mä teen tuohon uuden hantaakin sille, niin saa koneen nyt sammutettua kivasti täältä hytistä oikein. Ja koska on kiva tehdä kivoja juttuja, eli nyt oli tommonen inhottava maalaus tossa, noin urakka sai valmiiksi, niin pitää vähän palkita itteensä jollain. Eli kun tää urakkanuppi on vähän tämmönen rumani ja rikki, niin mulla on uusi urakkanuppi, niin pistetään tähän uusi nuppi, niin tulee semmonen parempi fiilis sitten heti, kun aina kattoo tänne koneen sisälle. Siitä tuli oikein hieno. Pienet asiat saa ihmisen onnelliseksi. Seuraavia pikkuprojekteja on, että täällä on toi moottorijäähdytin ja se minkä mä huomasin, niin täällä on toi ylivuoto. Säiliö puuttuu kokonaan. Tavallaan se nyt ei ole mikään iso murhe, mutta mua häiritsee se hirveästi. Niin, mä kävin ostamassa tommosen juomapullon ja telineen polkupyörään tarkoitettu, niin mä pistän sen jonnekin tonne noin. Ja sitten tosta, mistä juodaan, niin mä laitan siitä kumiletkun läpi sinne säiliöön ja sitten tietysti toinen pää tohon jäähdyttimeen kiinni, niin mä askartelen sen ton nyt tosta paikoille. Se on siellä. Tosi hyvä. Tohon voi pistää vielä nippu sitä, jos haluat, että toi pullo ei muka pysyisi tuolla, mutta se ei kyllä sieltä mihinkään lähde. Sitten napsastaan tuolta noin irti. Se on valmis. Sitten työnnetään letku. Katsotaan meneekö tää letku tänne. Tää vähän voi olla tiukka. Ei se mene sinne. Kyllä se sitä läpi meni, kun vähän käytti voimaa ja rasvaa.
Nyt tää menee tähän tällä viisi. Noin. Juomapullo menee tonne telineeseen ja toi menee tohon vielä klemmari. Niin se on siinä. Nyt on klemmarit ja kaikki. Nyt se on siisti. Siellä on juomapullo. Siitä voi sitten ottaa letku irti ja laittaa tonne ohjaamoon, jos tulee kova jano. Seuraavana pikku projektina. Tää on muuten itseasiassa, tää on niinku kivaa. Tämmösiä uusia osia laittaa tähän. No okei, toi letkuhomma oli vähän mikä oli, mutta niinku anyways, käydä vähän shoppailemassa tämmösiä pieniä tingen tangeleita ja asennella niitä. Ja nyt mä hommasin tuohon peilin, taustapeilin. Tossa on paikka peilille, mutta siinä ei ole peiliä ollut minun aikana ainakaan. Niin nytpä on, oho, siellähän on komen näköinen mies. Joo. Niin tää peili pitäisi nyt asentaa tonne, niin mennään katsomaan. Eli tässä koneen niin kuin vasemmalla puolella, tässä ovessa, niin tuossa on tommonen peilin paikka ja siihen olisi tarkoitus laittaa peili nyt sitten. Niin näkee, tää on oikein tämmönen kuperamalli vielä, niin näkee tästä hyvin. Niin asentaa se tohon noin. Oli vähän liian ohut tää. Tää tanko tossa tolle peilin kiinnikkeelle, niin pistin tommosen pätkän kumiletkuu siihen, niin nyt pitäisi tulla tommonen mukavan tiukka ja hyvä kiinnitys tohon noin. No niin, siitä tuli mun mielestä tosi hyvä. Kiva jämäkkä ja sitten pystyy tuossa, tää on kuitenkin niveleytynyt, sitä voi säätää sit semmoseen kulmaan kuin itse haluaa. Mä tossa vähän ahkeroin kameran takana ja mä sain ikkunat paikalleen tälle puolelle. Täällä on nyt ikkunat. Siellä on etuikkuna. Mä vaihdoin uudet tiivisteet tonne. Ja samoin sitten tänne, missä on ovi. Sivuovi, niin mä laitoin tänne myöskin uuden tiivisteen ympäri kokonaan ton oven. Ja nyt kun tästä kokeilee, niin saa... Ja vähän käyttää voimaakin, että saa tuon oven kiinni. Aikaisemminhan siellä ei ollut oikein kunnon tiivistettä. Nyt on hyvä tiiviste tossa ja jempitisti kiinni toi ovi tossa. Mulla olisi enää tää takaikkuna tähän kiinni. Niin mä voisin sen hoitaa nyt tässä seuraavaksi. Niin sit sen jälkeen jo kaikki ikkunat paikallaan. Tämmöistä päätyöskentelyä, tai siis päällä työskentelyä. Noi vanhat pumput, niin vähän näille ei hirveästi mitään tee enää, niin kävi jo hommaa uudet kaasujoukset tohon takaikkunaan, niin katsotaan toimisiko se paremmin näillä uusilla. Sehän pysyy yhdelläkin jo ylhäällä. Oi, kun tulee hyvä. Se oikein kiristää sen tohon jämäkästi toi pumppu. Hyvä. Sitten vielä toiselle puolelle toinen. Niin. Sitten tulee erittäin hyvä. Nyt on takalasissa uudet kaasujouset. Kokeillaan, jaksaako sitä vetää. Oi, on se. Hei, nyt on hyvä. On kyllä vähän jäykempi kuin vanha, mutta ei liian jäykkä. Siitä se aukeaa kivasti. Et voi vähän jäähdyttää itseänsä, jos tulee liian kuuma. Ja pysy tosi jämäkästi tossa
On erittäin hyvä. Tuolla pieni ilmanrako sitten. Pääsee vähän ilman vaihtumaan. Sitten on sitä tuulilasi, pesulaite ja pyyhkijän moottori. Pyyhkijän moottori mä selvitän vasta kohta. Mutta tietenkin ennen kuin pyyhkijän moottori toimii, meillä pitää toimia pesulaitekin. Vai miten päin se meni. Niin mä asensin tohon tommosen yleismallisen suuttimen, mistä saadaan tähän ruiskutettua pesunestettä. Ja tää vanha säiliö on vähän huonon näköinen. Mulla on täällä uusi. Mä esittelen sen. Tää on tämmönen Pilteman yleismallinen pesulaite. Tässä on säiliö, moottori, sähköjohdot ja sitten asennustarvikkeet. Ja lyhyesti sanottuna mun tarkoitus olisi laittaa tää pesulaite suurin piirtein näille kohdin tän vanhan tilalle. Ja ajattelin, tässä on sopivasti tämmönen kotelo kytkin sylinterille, niin mä ajattelin, että tohon mä poraan reijän ja mä laitan sitten sen nappulan jonnekin näille main, mistä saa sitten moottoria, pumpun moottoria käytettyä. Niin ei mitään, mä rupeen hommiin. Projekti etenee tosi hyvää vauhtia, mulla on tässä tosi hyvä tahti. Mä haluaisin saada ton mahdollisimman nopeasti nyt valmiiksi ja mä saatan ehkä sortua johonkin pieniin oikaisuihin. En tietenkään tee huonosti, mutta ei ehkä nyt mennä ihan niin fiinillä linjalla tässä. Katsotaan vähän mitä tässä nyt oikeastaan niin kuin tapahtuu, koska mä en ihan kuvaa kaikkea. Niin katsotaan vähän mitä mä oon tässä tehnyt ja mitä tässä on niin kuin työnnyt parhaillaan. Elikkä pyyhkijän sulka, se stököttää nyt tonne ylöspäin. Se on mulla nyt paikallaan sekä sitten pesunestesäiliö, eli sieltä tulee pesunestettä ja pyyhkijämoottori toimii riittävän hyvin. Mä löysin sillekin nappula, mistä se lähtee toimimaan, kunhan vaan kytki liittimet kiinni ja sulakkeet paikalleen, niin homma rokkaa. Eli se on nyt siellä tulosillaan tai valmiina. Ja sitten mä voisin näyttää, tosta puuttuu etuvalo, niin siinä on ne kromit. No mennään katto. Täällä on tämmönen niinku maalausuuni käynnissä, niin eli tosta umpiosta niin oli toi umpion pohja, niin kromit oli siitä tosi ruman näköiset, se oli ihan semmonen tumma se umpio, niin mä kromimaalilla sen maalasin, se on ainakin parempi kuin se oli, ei tietenkään ole niinku täydellinen, mutta toisaalta näitä NS-ajovalojahan ei tossa edes juuri käytetä, koska siinä on ne työvalot ledillä, eli se on vaan niinku näön vuoksi, mä irrotin siitä ihan ruuvimesselillä ja lämmittämällä niin ton lasin irti ja polttimot irti ja nyt mulla on tossa maalausuunissa se, että maali kuivuu, että mä saan sen takaisin paikoille, ettei se tähän leveille. Sitten tän ilmasuodatin koteloin, jos muistat, niin kun irrotin, tässä oli semmonen hässäkkä, niin tämän maalasin mattamustalla ja sit mä löysin siihen tommosen sopivan kuvun, mä voin näyttää. Sekin on vielä vähän
saattaa olla märkä, niin mä en sitä vielä koskettele hirveästi, mutta se tulee sitten tuohon päälle. Niin mä löysin tähän tämmösen, ei ole siis alkuperäinen varaosa eikä edes tarvikään varaosa, vaan ihan minun kehittelemä varaosa. Se tulee tuohon ja se tulee tosi tiiviisti siihen, eli se ei pääse kyllä falskaamaan varmastikaan sieltä. Ja mä ajattelin vielä, että jos mä löydän, niin mä laitan tuommoista tiivistä nauhaa tonne, reunanauhaa tonne pohjalle, tuohon niin kuin sisäreunaan. Mutta se tulee tosiaankin tuohon hatuks päälle sitten. Mitä muuta täällä tapahtuu, niin tämä yksi vilkun lasi oli vähän hailakka. Siitä oli noin ruskeakeltaiset maalit lähtenyt, niin mä vähän sekoittelin tämmöstä maaliväriä tai millä värjätään maalia ja sit lakkaa sekaisin ja vähän tuolta sisäpuolelta sudin sitä lasia, niin näyttää taas ruskeakeltaiselta sekin. Ja muutenhan täällä näyttää tältä koneelta tällä hetkellä sen verran, että ihan hyvällä mallilla ollaan. Enää ei olla kaukana koeajosta. Se olisi kiva suorittaa ja jos pääsisit siihen mukaan sitten tulevilla videoilla. Sen verran joo, mä voisin näyttää, että toi majakka tuolla katolla, niin se on nyt, siellä on uusi kupu ja sit siellä on uusi moottori. Siitä oli moottori mennyt rikki, niin itse asiassa silloin se koko koneisto on uutta. Se oli ihan tommonen Ritaxin majakka, niin siihen löytyi ihan varaosat. Niin majakka toimii nyt. Hei, katsotaan se vielä tähän. Täällä on nyt koneen sisällä hirveä hässäkkä, mulla on tosta vielä sähköt siistimättä, mut laitetaan täältä virrat päälle. Mitä? Eiks mä osaa käyttää tätä? Noin, nyt sytty virrat ja tuolta katosta majakka päälle ja katotaas. Uhuu! Ja majakka pyörii ja työmies voi lähteä hommiin. Kiitoksia tosi paljon, kun oot kattonut tätä videoa. Mä alan päättää tätä videoa tähän ja tulevissa jaksoissa, en tiedä onko jo ensi jaksossa, saa nähdä, miten mä ehdin tätä tekemään, miten mä pystyn kuvaamaan, mutta olisi tarkoitus vielä tehdä sellainen perushuolto tuolle tekniikalle, eli vähän öljyvaihtoa, suodattimenvaihtoa, tällaista. Ja sitten kun kone on valmis, niin mun pitää vielä jotain muita juttujakin tuossa vähän niputtaa ja katsoa, hipistellä, niin kuin tiedät. Ja sitten olisi koeajon aika, ja sitä kannattaa kyllä odottaa, eli kannattaa pistää kanavaa tilaukseen, jos et ole vielä pistänyt tilaukseen, ja jos et vielä sanonut, niin kiitoksia, kun katsoit tämän videon, ja tervetuloa tälle kanavalle, ja me nähdään ensi kerralla. Se on moi!